Laittakaa tykkäys tälle videolle seuraavan 5 sekunnin aikana, jos te olette innoissaan tästä meidän tulevasta Fortnite Season 10. Tässä Fortnite-uutisvideossa tosiaankin puhutaan, että minkä takia jotkut tyypit sai Epiciltä 1000 V-buksia täysin ilmatteeksi ja miten te mahdollisesti vielä pystytte itse tämän 1000 V-buksia tästä näin saamaan. Myöskin meille on tulossa tämä Fortnitein World Cup tähän nyt niin kuin erittäin pikapuoli, joka myöskin meinaa sitä, että meille on tulossa tämmöisiä exclusive skinejä myöskin nyt ensi yön aikana tänne item shopiin myyntiin. Näytetään vähän se kuvia, että minkä näköisiä ne oikein on, koska ne enää ikinä ei sitten uudelleen tänne Fortnitein item shoppiin enää tuu, ja myöskin, että miten te pystytte saamaan ilmaisia palkintoja silleen, että te yksinkertaisesti vaan katsotte tätä Fortnitea YouTubessa, eli mulla on myöskin tämmönen pikkuinen ohjejuttu siihen, koska se ei kuitenkaan niinku ihan niin helppoa, mutta kuitenkaan niinku mikään hirveän vaikeakaan se tosiaan ei ole. Kanssa meille on tullut tämmönen yksi skinny bundle todella paljon halvemmaksi noille Xbox-pelaajille, mitä se aikaisemmin on ollut, ja sitä myöskin puhutaan parista muistakin tämmöisestä Fortnite-uutisjutusta. Jos haluatte osallistua tämän videon tähän 1000 V-Bucksin giveawayhin tai Breakpoint Bundle giveawayhin, niin kommentoikaa noihin kommentteihin, kumman te noista noin haluaisitte voittaa 1000 V-Bucksia vai toi Breakpoint Bundlen, ja myöskin pistäkää tykkäys tälle videolle ja tilakkaa tää kanava näillä ilmoituksilla. Totta kai myöskin mitä useimmat teistä pistää tätä mun supportikoodia tänne Fortnitein item shopiin, vaikkei mitään sieltä item shopista ostaisikaan, niin sitä useimmille teistä myöskin tullaan sitten antamaan pois nimenomaan näitä kaikkia season 10 palpasseja sun muita, eli käyttäkää ihmeessä pari sekuntia seuraavan kerran, kun menette tonne Fortnitein, pistäkää sen koodi sinne item shopiin, koska se oikeasti auttaa mua ja auttaa tekemään enemmän myös teille näitä kaikkia giveawayta. Mutta mennään tosiaan itse tähän Fortnite-uutisvideon pariin tästä. Aloitetaan tästä meidän 1000 V-buksista, minkä takia jotkut tyypit onnistuivat 1000 V-buksia tästä tuolta Epic Gamesilta oikein sama. Eli periaatteessa meille tuli hiljattain tämä 9.40.1 päivitys tähän Fortniteen, ja jollain tyypeillä tuolla iPhoneilla, iOSilla oli ongelmia nimenomaan tämän päivityksen kanssa, ja hyvityksenä siitä, kun siinä oli jotain tämmöistä bugia, Fortnite myöskin pisti tuonne Twitteriin, että niillä oli jotain ongelmia sen päivityksen kanssa, niin kaikki ne tyypit ilmeisestikin, joka pelaa tätä Fortnitea tuolla iPhoneilla ja koitti ladata tätä päivitystä, koitti mennä tuonne matsiin, niin tuli saamaan tuon 1000 V-buksia. Eli jos te pelaatte tätä Fortnitea iPhoneilla, koititte nimenomaan silloin päivittää, niin käykää ihmeessä kirjautumassa tällä teidän puhelimella tähän Fortniteen, niin voi olla, että onnistutte saamaan tuon 1000 V-buksia. Niin kuin sanoin, niin kaikki tyypit tosiaankin, että jos pelaa millä tahansa puhelimella, kaikilla niin kuin Samsung-puhelimilla muilla, niin välttämättä ei tätä näin tästä saanut, mutta tiedän, että aika useat kuitenkin tämän 1000 V-buksia tästä näin onnistu saamaan, sekä myöskin sitten 15 noita Padlet-tähtiä, ja totta kai tämä 1000 V-buksia voi vaikka käyttää tuossa seuraavan season padlepassiin, mitä nyt ikinä, eli se, että niinku jotkut tyypit onnistu saamaan, niinku, tavallaan niinku onnistu saamaan tämmöisen bugin, niin oli aika hyvä juttu niille, että sitten sai tuota 1000 V-buksia tuosta noin hyvityksenä. Kanssa meille saattaa olla tulossa, että te pystytte äänestämään jotain näitä skinejä, jota tänne item shopiin tulisi myyntiin tässä seuraavan seasonin aikana, eli näissä pelitiedostoissa tosiaankin ollaan löydetty tämmöinen juttu tässä näin, joka periaatteessa ystävä sanoo, että meillä tulisi jotain niinku tämmöisiä äänestyksiä, joista sitten tavallaan jengi pystyisi valkkaamaan, että mikä skini tulisi tuonne item shopiin myyntiin, jos tää oikeasti tulee ja pystyy sitten äänestämään näitä kaikkia skinejä. Varmaan siinä on jotain niinku vaihtoehtoja, mutta jos me pystyttäisiin äänestämään jotain niinku Gold Rooperia tämmöistä näitä item shopiin, niin olisi oikeasti ainakin mun mielestä tosi siisti. Kansi tähän Marshmallow saattaa olla tulossa takaisin tänne Fortnitein item shopia, mahdollisesti myöskin toinen Marshmallow live-eventti. Eli siis tosiaankin tämä Farmankin onnistui löytämään näistä Fortnitein pelitiedostoista tämmöisen pikaksen, joka viittaa vahvasti nimenomaan tähän meidän Marshmallow-skiniin. Ja sitten tässä niin on myöskin mahdollisuus, että se tavallaan tekisi toisen tämmöisen keikan, koska se oli myöskin niinku todella suosittu live-eventti nimenomaan tässä Fortniteissa. Ja toinen vaihtoehto kanssa on, että tämmöinen Major Lazer kanssa tekisi jonkun tämmöisen niinku Fortnite live-esiintymiskeikka jutskan, nimenomaan mitä tämä Marshmallow teki kanssa tässä Fortniteissa. Mä toivon oikeasti, että tämmöisiä live-eventtejä tulee lisää tässä Fortniteissa. Tullaan myöskin puhumaan tuosta meidän edellisestä live-eventistä, jossa on tulossa vielä uusi vaihe myöskin tämän seasonin aikana ihan hetken kuluttua, eli jatkakaa ihmeestä videon katsomista, jos haluatte kanssa lisäinfoa siitä. Muuten kanssa tosiaan, kuten varmaan useat teistä tietää, niin tuolla Xboxilla on ollut tämmönen Dark Vertex Bundle, ja nytten siitä myöskin on tullut tämmönen paljon halvempi versio myyntiin, eli nyt sen sijaan, että teidän pitäisi ostaa tämä koko konsoli, niin te pystytte ostamaan tämän pelkästään niinku ohjaimen, joka totta kai on sitten niinku tietenkin paljon halvempi, ja sitten onnistui tuon Dark Vertex Bundlen toista noin sama. Nämä vielä ei ole tullut nämä ohjaimet Suomeen myyntiin, mutta varmaan jossain kohtaa kuitenkin tulee, eli jos niinku pelattu täällä Xboxilla, ootte halunnut tätä Dark Vertexia toista noin, niin ottakaa ihmeessä niinku sille jonkin aikaa, että nämä ohjaimet toista noin myöskin Suomeen tulee myyntiin. Saved Wordin ilmatteeksi tulemisesta on ollut todella kauan kaikkea tämmöistä juttua, että koska se oikein tulee ilmatteeksi kaikkea tämmöistä näin. Nyt näyttää vielä niinku todennäköisemmältä, että se niinku tulisi tapahtumaan tässä niinku semi-lähiaikoina, koska ilmeisestikin, että jos nytten ostaa tuon Saved Wordin, niin se on 50% alennuksessa, mikä sinänsä ei ole niinku mitään hirveän erikoista, mutta myöskin, että tavallaan näitä V-bukseja ei tulisi sitten saamaan, kun tämä Saved Wordi tulee ilmatteeksi, ja ne on myöskin poistanut tästä storesta jotain niinku näitä kalliimpia versioita
tästä Saved Worldista ainakin jollekin alustoille. Eli se näyttää aika hyvinkin todennäköiseltä, että tämä Saved World olisi tulossa ilmatteeksi semi-pikapuoli, mutta siitä ilmaisesta versiosta ei pystyisi niitä kaikkia V-Bucks-bonuksia saamaan, mutta jos te olette ostanut tuon Saved Worldin, niin silloin teidän ilmeisesti pitäisi niitä bonuksia silti pystyä tuosta noin samaan. Kansi tämä kuva tässä näin oli vähän se niinku ympäriinsä kaikkea niinku Twitteriä, kaikkea tämmöistä näin. Mä myöskin itse mun streamissä alun perin sanoin, että niinku, onko tämä tämän season 10 joku leaked mappi, koska toi kuva, niinku, vaikka se on tosi epäselvä, se näyttää kuitenkin aika erilaiselta kuin mikä tämä meidän nykyinen mappi on, mutta tämä kuitenkin sitten selvitettiin, että se on pelkästään joku tämmöinen viikkohaaste ohjekuva, ja koska toi on niin sairaan epäselvä, niin toi näyttää, että tavallaan olisi uusi mappi, mutta toi tosiaankaan mitään sen kummempaa ei ole. Kanssa pleikkaripelaajille on tulossa tämmöinen oma niinku kuppinsa, tämmöinen arena-kuppi, mikä meillä oli just noilla Xbox-pelaajilla vissiin tuossa viime viikonloppuna, eli jos pelaatte pleikkarilla, niin voitte ehdottomasti tota noin tosta olettaa tapahtuvaksi kanssa semi-pikapuoliin. Muuta kanssa, niin kuin sanoin, niin meillä just oli tää live-eventi tossa jotain viikko sitten suurin piirtein, ja totta kai Loot Lakeille jäi nimenomaan tämmönen ihme sähköpallo tästä näin, ja tässä itse asiassa on kolme näitä eri vaiheita, tällä hetkellä me ollaan tässä toisessa vaiheessa, ja tässä kanssa näette tätä kuvaa, että miten tää nimenomaan tästä näin on vähän se kehittynyt eri päivinä tuolta Fortorin Twitteristä, ja tää ilmeisesti tulisi räjähtämään ainakin tälleen näin melkein kaikki nämä datamainajat sanoo tuossa seuraavan seasonin aikana, tai mahdollisesti jopa tämän seasonin niin kuin viimeisenä päivinä, mutta tää on nimenomaan se energialähde, jota se meidän robotti silloin käytti siinä live-eventissä, ja myöskin mikä on pistänyt tuota virtaa tuonne Tilted Toweriin, ja nämä pelitiedostotkin niin kuin on tälleen, niin kuin, että sanoo nimenomaan, että tämä menee epävakaammaksi, ja tuossa myöskin jotain tommosia crackia näkyy, vähän niin kuin just meillä oli silloin aikoinaan tuossa season 4 loppupuolella sen rakettieventin jälkeen, että se taivas tavallaan niin kuin rakoili ja rakoili kaikki, niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän, niin mä veikkaan tosiaankin, että tästä näin tämä tulee räjähtämään, niin kuin nämä useat datamainajat kanssa sanoo. Ja myöskin tämä Donald Mustard on päivittänyt jälleen kerran tätä sen sijaintiaan tuolla Twitterissä, the zero point, eli niinku tavallaan niinku nollapiste, kaiken niinku alku tavallaan niin sanotusti, ja myöskin se nimenomaan viittaa itse tuohon palloon tuossa, mikä tuolla Loot Lakeilla on, ja myöskin jokaisen tuossa sen Twitterin bannerissa kuvana on. Muuten kanssa meillä tämä Fortnite World Cup on alkamassa erittäin pikapuoli nyt ihan parin päivän sisällä. Mä ainakin ootan tätä näin aika paljon tunstriimaamaan just tätä kisakatsomua myöskin, eli periaatteessa justiinsa niin 100 tyyppiä pääsi kompiittaamaan sinne solo, 100 tyyppiä pääsi kompiittaamaan kilpailemaan siihen duo, ja sitten ne kaikki tyypit tulee tienaamaan vähintään sen 50 000 euroa pelaa-EU, ja myöskin tää karhu tosiaankin on siellä niinku suomalaisista reppaamassa, eli ne tulee niinku kanssa tienaamaan niinku vähintäänkin se 50 tonnia, mutta toivottavasti tienaisi vielä enemmän ja pärjäisi mahdollisimman hyvin totta kai. Muuten kanssa, niin tosiaankin, koska tää World Cup tästä näin on tulossa, niin Fortnite sanoi, että meille on tulossa tämmösiä Fortnitein World Cup-skinejä tänne itemshoppiin kanssa myyntiin, eli ensi yön aikana meille tosiaan on tulossa tää naisversio tosta tonne itemshoppiin myyntiin, sekä myöskin tää fistikki on tulossa uudelleen tänne itemshoppiin myyntiin, josta on saatavilla sitten tää Fortnite World Cupin versio. Myöskään te ette pysty saamaan näitä skinejä enää sitten ikinä sen jälkeen, kun tää Fortnite World Cup tästä näin on tän viikonlopun jälkeen loppunut. Eli sitten kun ne lähtee tuolta itemshopista, ne ei enää ikinä oo tänne Fortnitein itemshopiin uudelleen tulossa myyntiin. Eli jos te haluatte jonkun tämmöisen skinin, joka niinku ei ikinä enää tuu myyntiin, joka on myöskin Epiciltä varmistettu, ei oo ikinä enää tulossa myyntiin, niin toi niinku tosiaankin sitten tuolta itemshopista löytyy. Kanssa jos te ostatte ton fistikki-skinin sitten niinku tavallaan jälkikäteen, niin te ette myöskään niinku enää saa sitä muotoa sille, eli noin niinku on nimenomaan tämmöisiä aika eksklusiiviskinää tästä Fortnitein World Cupista. Muuten kanssa, niin tosiaankin, jos te katsotte tätä Fortnite World Cupia, niin te pystytte saamaan näitä tiettyjä palkintoja, nimenomaan jos te YouTubesta tätä Fortnite World Cupia katsotte. Eli käytännössä Fortnite on tekemässä tämmöisen yhteistyöjutun YouTuben kanssa, ja jos te yhdistätte tämän teidän YouTube-tunnuksen ja myöskin tämän Epic-tunnuksen toisiinsa, niin silleen, että te katsotte tätä Fortnitea tuolta nimenomaan Fortnitein omaa World Cup-striimiä vähintään 20 minuutin ajan, niin te tuutte saamaan eri päivinä jotain tämmöisiä eri palkintoja. Tästä ystävää löytyy niinku kaikkia niinku tämmöistä spreitä, niin tuommoista niinku räppiä, mitä nyt ikinä, ja myöskään näitä enää ikinä sitten uudelleen ei pitäisi pystyä saamaan ollenkaan, eli suosittelen ihmeessä, että käytte noin ilmaiset palkinnot tuosta noin talteen ottamassa, koska joka ikinen tyyppi sen tosiaankin pystyy saamaan, kunhan teillä vain YouTube-tunnus on. Eli siis periaatteessa, jos te haluatte tehdä tämän jutun, niin tässä näin pikkuset tämmöiset ohjeet, eli ensinnäkin te menette tänne nettisivulle, jos te pystytte yhdistämään näitä teidän YouTube-tunnuksia niinku eri näiden kaikkien juttujen kanssa. Mä tullinkaan myöskin tämän nettisivun tuohon kuvaukseen, jos te haluatte käydä nimenomaan tämän jutun tässä näin tekemässä. Valkeatte toista tuon Epic Gamesin, klikkailette tästä niinku vaan eteenpäin, connectaa, ja sitten nimenomaan kirjaudutte tälle teidän Epic-tunnukselle, tai jos te pelaatte tällä niinku teidän PlayStation-tunnuksella, voitte kirjautua myöskin Epic-tunnukselle, tai sitten niinku niillä teidän PlayStation-tunnuksilla, Xbox-tunnuksilla, Nintendo Switch-tunnuksilla, millä nyt ikinä, mutta kuitenkin teidän pitää nimenomaan niinku tietää nämä jotkut teidän tunnukset, että te pystytte nimenomaan totta kai tuonne Epic Gamesin sivulle sitten kirjautumaan, ja sitten tästä näin vaan klikkailette eteenpäin, ja boom, te olette valmiita. Eli tosiaan todella niinku tämmönen helppo juttu, menee niinku kirjaimellisesti jotain niinku minuutti, varmaan tuli
alle minuutti, kunhan vaan nää teidän omat akkuunti-infot tiedätte, mikä toivottavasti ainakin suurin osa teistä tietää, että se on vähän huono, jos ei niitä välttämättä tiedä. Mutta tässä näin kanssa näkyy tätä listaa, että minä päivinä mitäkin palkintoa tulee tuosta noin saamaan. Eli tuossa niin tänään jo pystyy saamaan tämän Game Chase Sprayin, sen pystyy myöskin saamaan huomenna, sitten ylihuomenna pystyy saamaan tätä Fortnite World Cup -sprayta, ja aivan viimeisenä päivänä sitten tämän sprayin sekä myöskin sitten tämmöisen wrapin, eli kannattaa ne ihmeessä talteen sitten ottaa. Mä myöskin tuun, niin kuin sanoin, tuun striimaamaan tämän Fortnitein kisakatsomua tästä näin myöskin, ja mä tuun linkkaamaan vaikka sitten tämän Fortnitein striimiä myöskin niin kuin niihin niin kuin striimien kuvauksiin, että pystytte sitten noin palkinnot tosta noin helposti ottamaan, mutta kannattaa ehdottomasti toi tosta noin tehdä. Muuten kanssa meillä nyt tähän Fortnitein on tullut tai on tulossa nyt, kun mä tämän videon tästä näin lataa, tähän meidän ilmaiset Fortnitein syntymäpäivähaasteet, koska nyt eilen tosiaankin Fortnitein 2-vuotis syntymäpäivä oli nimenomaan tähän Battle Royale, ja kun teette näitä haasteita, niin te tuutte sitten tienaamaan itselleen tuommoista wrappia, musiikkia, spreitä, emotikonia, kun olette tehnyt noin kaikki haasteet, niin myöskin pikakseen, eli kannattaa niitä kaikkia sitten kanssa tuosta noin talteen ottaa. Kanssa ympäri tätä mappia meille on tullut näitä syntymäpäiväkakkuja tuohon niinku tavallaan niinku spavnaamaan, ja sitten te pystytte saamaan niistä vähän tuota HP:ta, kaikkia tämmöistä näin. Myöskin tämä lahjapaketti-itemi on jälleen kerran takaisin Fortniteen tulossa, jos pelasitte tätä Fortnitea vuosi sitten, ja muistatte nämä lahjapaketit jo silloin, pistäkää ihmeessä näihin kommentteihin, että kuinka moni teistä jo vuosi sitten tätä Fortnitea tuossa noin pelas. Mä oikeasti toivoisin kanssa, että todella paljon tulisi joku tämmönen Fortnitein syntymäpäiväskini myöskin tänne itemisopin myyntiin, koska nämä Save the World -pelaajat sai viime vuonna tämmöisen skinin tonne niin kuin Save the Worldiin, sekä myöskin nyt niin kuin tänä vuonna nämä tyypit on jo saanut Save the Worldin jonkun tämmöisen syntymäpäiväskinin. Tykkäisin ihan sairaan paljon, jos tämmönen syntymäpäiväskini tosiaankin Battle Royaliin tulisi, mutta se nähdään nyt sitten niin kuin ensi yön aikana tulevina päivinä, että pistääkö Fortnite jotain näitä syntymäpäiväskinejä tonne itemisopin kanssa myyntiin. Mutta se oli tosiaan aika lailla tää Fortnite-uutisvideo tässä näin. Pistäkää ihmeessä tulee mun support-koodia tonne Fortnite itemisopin, auttaa mua totta kai enemmän teille näitä kaikkia giveawayta tekemään, ja totta kai arvostaisin todella paljon, jos viitti käyttää sen pari sekuntia, vaikka te mitään sieltä itemisopista ostaisikaan, että jos viitti sen koodin pistää, auttaa mua oikeasti, olisi tosi tosi mahtavaa, ja ihmeessä osallistukaa kanssa tähän giveawayhin tuosta tuonneista veivuksista tai tuosta Breakpoint Packista, eli pistäkää näihin kommentteihin, kumman haluatte voittaa, tykkäys striimille ja ihmeessä tilakkaa tää kanava kanssa. Mutta hei, se oli siinä, kiitos katsoitte, ja näkyy ensi kerralla, moikka!